järkevä. Ja onko sulla? Nyt. Nyt käy. Ei nyt. Tosta. 65. Nousee. Nyt tulee. Nyt. Oh. Yes. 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 Oh yeah. En tiedä näkyykö, mutta siitä. Yes. Mikä toi oli? 83. 3. Tollanen sopiva ruokakuva. Yes. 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 No tää on. Mä oon Wobblerista hakenut näitä. Mikä junior-malli tää on? Tää on Valtteralla 15 senttiä pitkä. Jes, oli toinen ruokakuha. Jes. Tollanen. Ei nyt mahoton, mutta 72 senttiä. Jes. Taas löytyi tosta syvämpää. Auki. On nää pirteitä, jumalista. On se itse asiassa vähän parempi kuin on aikaisemmin. Yes. Yes. Muutaman kilon hauki löi tosta. On voima. Tommonen. No niin. Täällä ollaan Itä-Suomessa ja tässä Pilkin lähtee käymään. Lähtiin koiran kanssa viikonloppureissuun ja lähdetään kattoo tosta lähijärveltä, löytyisikö sieltä kalaa. Vai mitä Sepi? Sä jäät tänne mökille. Mä tuun kohta. Jo hei. Jälleen GoPro-temppuilla. Mutta tosiaan vedetään tässä nyt tämmönen puolen kilsan matka eteenpäin Palttiarallaan ja kairataan reikää. Ei mitään. Mulla on toi live mukana ja mulla on nyt sitten uusi näyttökin päivitetty tuohon ekomappiin toi GPS-mappi. Jes. Tässä nyt pari tuntia meni ja oli vaan se yksi tärpähdys siinä, mutta tälleen tässä kun katsoo, niin tää niinku fisu on tässä kun kääntelee niin ihan ympäriinsä syöttikalaa, että mä luulen, että se jotenkin särkikalaa se jonkun silleen nyt. Kyllä on ollut vähän haastava tää päivä tossa, mutta tossa oli ihan mahtava setti, kun kairasin reijän ja löin tuon anturin veteen ja katsoin, että ihan hyvän kokoinen plusmetrikala lähti tulee sieltä ihan täysin ja löin siihen sitten tasurin vaan ja kävi 2 kertaa kopauttaa. Otin oikein telineen veke siitä ja laski uudestaan metri vettä vaan ihan tossa jääkannen alla. Niin ja taas uudestaan. Ei jäänyt kiinni, oli liian kevyet vehkeet. Olipa make. Nyt toi GoProkin taas jälleen alkanut temppuilla. Ei se ihan vakuuta. Ja nyt sit jalustakin vielä hajosi tosta, että toi 3 jalka, että nyt se on 2 jalkaa. Mutta täytyy sanoa, että ihan älyttömän hyvä fiilis on tästä rauhallisuudesta, mikä täällä on. Enkä nyt tarkoita suoraan kalojen rauhallisuutta, vaan tää hiljaisuus. Mahtavaa. Jes. Taas pienen taistelun jälkeen niin vene tuolta Kaisilkon läpi. Ja se olisi 3. kesälomapäivä ja käydään vähän ajelee ja vähän luotelee tätä mökkijärveä tässä. Tollanen jikivehkeellä. Jes, ei iso, mutta aina kiva. Tollasta. Hyvää pötkälettä. Vajaa 40. Jes, pitkästä aikaa video ja kyllä tänne tutulle järvelle käymään ja olisi vielä lomaviikko ja
Nyt on ollut kyllä hankalaa. Kalat väistelee ihan täysin. Tää aika hyvin tyynty. Ja mä oon nyt käynyt niinku isoja ja pientä ja kaikkea sieltä väliltä läpi. Ja ei iske, niin mä oon tästä Puopolon viisasteluklubia kuunnellut ja just löysin tosta kylmälaukusta yhden oluen, et ajattelin sen nyt tässä nautiskella ja keli on kyllä ihan älyttömän makea. Mut kalaa ei iske, ei sitten millään. Kaloi kyllä näkyy hyvin, kuhi on tosi aralla päällä, että lähtee heti uimaan pohjaa kun löytyy. Mut semmonen hankinta tuli tehtyä kun 3D-tulostia. Niin tuli sillä tehtyä tämmönen näytössuoja. Tää nyt oli vaan tämmönen demo, että se on 2 osasta joutuu tekemään sen tuolla mun koneella, kun se on 25 senttiä on se että ottaa se peti leveä ja tää on 12 tuumainen, tää on vähän isompi. Niin tommonen on tullut tehtyä sillä. Sitten on tullut tehtyä tohon telineeseen tommosia kaapeliklipsejä. Nää on ihan hyviä. Nyt pääsee toi kaapeli liikkuu tuossa vapaasti, niin se ei ahista. Ja tänne tulee tehtyä tämmöiset korokepalat, kun toi rosterin teline, ja kun mä tässä itekseen on tässä veneessä, niin tää on vähän killis. Jos saa 2 nepan kahvakuulaa, että mä saan vähän balanssia, ja sitten tätä on säädetty vähän kans kulmaa, niin nyt tää on täysin vaaterissa ja pydäs, niin kuin sen pitää ton, niin se skuulaa ihan hyvin. Kaikkea pikkujuttuja sillä on tullut tehtyä. Täytyisi miettiä, mitä seuraavaksi. Jos otat idiksi, niin pistä kommenttia tuohon videon alle. Mut joo, en mä tiedä. Kello on kohta 6 ja kyllä tässä varmaan se muutaman tunnin vielä on, kun kuitenkaan mitään saanut. Ja tää tosiaan, niin mä veikkaan, että jos tää kaikki menee hyvin, niin tää menee ihan pläkäksi. Tuossa ees on kyllä ukkonen vähän jyrisee ja vettä tulee ihan simona, mutta ei tähän. Ihan mahtava juttu, että täytyy nyt nautiskella. Mut katsotaan. Jes, tästä mennään. Te vieläkään nyt hirveästi on valjennut päivä ja tuuli olikin kovempi kuin piti. Et ei nyt ihan taas näin pitänyt mennä, mutta täällä mennään. Aika työn ja tuskan takan tossa. Kello on nyt niinku 7:30. Täällä on oikeasti pimeämpää, miltä tuo kamera näyttää. Ja nyt kun täällä mennään taas itekseen, niin nyt aina liivit päälle. Ja no varmaan niitä klassisia tarinoita, kun joku lähtee itekseen kalaa pimeäksi. Mut, ei mitään. Oli muutama 4 kilon kala. Pikkasen löi tonne aluspukuun tuon hien, mut sitten on sikäli positiivinen yllätys. Tuosta löytyi, olut löytyi tuosta kylmälaukusta. Niin ajattelin, että tämän pikkuloman kunniaksi, niin kai sitä yhden sihijuoman voi silloin täällä ottaa. Toinen ahve jo siitä nappas näitä. Yes. Ahvenet filjoitu. Testis tänään Saarioisen kanaseessari. Semmoinen tortilla. Katsotaan. Onks nää mistään kotos? No. Ja sieltä jäi. Vähän pieniä ruokahaukas, mutta kun siisti. Jo sieltä. No haukihan se. Sä irrotit itse. Perhana sumu nousee ja tuuli vähän nousee. Ja sieltä jäi. Jes, nyt on nätti kala. Sieltä jäi. Huhhuh. Kyllä tää on siistiä. Huhhuh. Aika hienoa. Kyllä on hankala päivä tänään. Jokunen fisu kuitenkin työvoitto on tässä ollut. Noita kelloja kun mentiin siirtää, niin tuntuu, että kalatkin meni ihan sekaisin. Tästä kuitenkin ihan muutama nätti tämmönen plus 50
kala tuli, niin otetaan ne mukaan ja saadaan jotain tuliaisia kotiin. Tää on syönyt kyllä kaiken näköistä ruohoa tää kala. Niin, tästä tuli vietettyä nyt se pieni pidennetty viikonloppu mökillä ja poskipallot aina talteen. Tää on ihan parasta lihaa kuitenkin. Ne sinne. Mut joo, ei kyllä millään kala tänään syönyt. Et kyllä nyt on tää muutama kala on kyllä ihan täysin työvoitto. Et nyt tää isompaa mä en saanut liskemään. Niitä kyllä näkyy tossa, mutta ei sitten. Ei iske. Ei se mitään. Joskus näinkin. Helvetin kylmä. Vesi on nää 7 asteesta ja ensi viikolla näyttää vähän pakkasta. Et tässä ollaan ihan niinku täydellinen ajoitus tälle mökkireissulle. Pääs vielä veneellä kalastelemaan. Ehkä ensi kerran pilkillä. Nyt ei muuta kuin mökille ja sauna lämpenee. Ja onneksi on vielä huomenna päivän vapaata. Ei auta kuin vähän lepäillä ja katsoo illan snookerin finaali. Tätä Trumpisia pelata. Jo hei!